Oikein lämpimästi tervetuloa tähän Oulun kaupunginkirjaston Vappuaaton kirjastolive-lähetykseen. Minä olen Jaana ja meillä on tänään vieraana täällä kirjailija ja muusikko Sami Lopakka. Oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia paljon ja Vapun aatto ja kaikille. Ja seuraajat voivat osallistua tähän keskusteluun myöskin lähettämällä kysymyksiä chatissa, että jos tulee jotain mukavaa kysyttävää tai kommentoitavaa Samilta, niin antakaa vain tulla. Sami, sut tunnetaan tosiaan muusikkona, sentenssedistä ja kurskista, mutta myös kirjailijana. Ja sulta on ilmestynyt 2 romaania, Marras vuonna 2014 ja Loka nyt viime vuoden lopulla, oliko näin? Joo. Ja meiltä olikin kirjastolta kaikki sun kirjat lainassa asiakkailta, että hyvä, että sinulla oli mukana nämä kirjat. Ja lähetän terveisiä varahaastattelijalle Merville, jolla on ne kirjaston ainokaiset kirjat lainassa. Hän ei niitä halunnut palauttaa, vaan halusi lukea ne loppuun. Mutta näiden romanien lisäksi sulta on ilmestynyt novelli tämmöisessä Granta-kokoelmassa, Uudet lasit-niminen novelli, jossa Muhoslainen Utaala-niminen hemmo lähtee ostamaan Oulusta silmälaseja hajonneiden tilalle. Hänellä on siis lasit kiedottu kuminauhalla tyylikkäästi päähän. Mistä tämmöinen mainio tarina syntyi? Tämä tuli aika semmoiseen otolliseen saumaan, tämä pyyntö tähän matkaan. Ja sitten tuo Grantassa on aina joku tietty teema, eli siellä on se parikymmentä kirjoittajaa ja sitten kaikki kirjoittaa jostakin tietystä teemasta. Ja tuossa se oli outo, mikä on aika lailla sitä mun tonttia, että se tuntui semmoiselta, että siihen pystyi lähtemään mukaan, vaikka siellä on niin kuin huomattavan kovia nimiä pyörii niin ne muut kirjoittajat, ja sillä vähän hirvitti silloin. Tämä oli siis 2014, taisi olla tämäkin, vai 15 sitä luokkaa. Niin sitä kautta sitten, ja mulla oli muutenkin Marraksen jälkeen oli ajatus, että ehkä seuraava voisi olla niin novellikokoelma, joo, mikä sitten muuttuu matkan varrella, mutta tuossa pääsin sitä niin testailemaan, ja vähän no, hyvinkin erikoinen tarina miehestä, joka on menettänyt perheensä tämmöiselle Feinberg-nimiselle optikkoliikkeen pitäjälle, ja sitten se aiheuttaa aika kyseenalaistakin käytöstä siinä matkan varrella, mutta lasit saadaan kuntoon, ja se on kyllä nimensä tai tuon kokoelman mukaisesti niin hyvinkin outo. Ja junamatkallakin tapahtuu siinä kaikenlaista, että niin, siellähän. Sillä kaverilla meni sen verran heikosti siinä, että jotakin niin kuin armoa piti antaa, ja siellä on tämä kohtaaminen Irina-nimisen naisen kanssa, ja vessassa sitten Putaalan vaihekeppiä laitetaan ykköselle ja pakille silmään niin kauan, että koko laatikko porsii. Ehkä ei siitä sen enempää. No, suosittelen tätä Grantaa kyllä Sami Lopakan kirjallisuuden ystäville. Sä oot tehnyt gradun kuolemaan suhtautuminen ja kuoleman metaforat kuolinilmoitusten muistosäkeistöistä. Ja mä oon kuullut jostakin, että tämä gradu on varastettu aika monta kertaa yliopiston kirjastosta, että ihmiset ovat kyllä hyvin kiinnostuneita tieteellisestä tutkimuksesta, mutta kertoisitko jotakin tästä sun opinnäytetyöstä? Aika mielenkiintoinen aihe, ja kun kuoli-ilmoituksiahan tulee jostakin täysin käsittämättömästä syystä niin luettua, että onko kukaan tuttu kuollut, ja sitten niitä värsyjäkin tulee luettua. Joo. Tässä oli taustalla semmoinen, että mulla oli aineistona niin kuin yhden vuoden kaikki kuoli-ilmoitukset Kalevasta. Ja niitä oli noin 1500, ja sitten ajatuksena oli tutkia, että millä tavalla se kuolema siellä ilmaistaan, koska ikinähän sitä ei sanota suoraan noissa värssyissä. Ja sitten sille löytyi niin kuin ehkä semmoiset parikymmentä semmoista, mitkä alkoi hahmottua omiksi kategorioiksi ne
tavat, millä sitä kuolemaa ilmaistaan. Esimerkiksi, että syntymä on aamu ja kuolema on sitten ilta kautta yö, tai syntymä on kirjan avauslehti ja sitten kun kansi laitetaan kiinni, niin se on kuolema. Eli tällä tavalla. Ja se oli hyvin... Toisaalta se oli mielenkiintoinen, koska nämä asiat mua kiinnostaa, mutta se kävi aika raskaaksi sitten se tekeminen, koska oli tuolla yliopiston kirjastolla oli semmoinen tutkimuskoppi, jossa oli sitten loppuvaiheessa, niin se oli käytännössä niin kaikki seinät oli täynnä näitä kuoli-ilmoituksia ja taisi olla katossakin osa. Ja sitten asiaan kuuluvaa musiikkia kuuntelin siinä niin kuin tutkimusta tehdessä, niin se vei kyllä niin kuin aika lailla mehut pois. Joo. Mutta mitä tuohon pöllimiseen tulee sitten sieltä kirjastosta, niin se on kyllä huvittanut itseäkin, että mä oon näiltä suomen kielen lehtoreilta ja sen laitoksen väeltä kuullut, että näin on tosiaan käynyt uusimman kerran. Ja se on hyvä, että tutkimus kiinnostaa ihmisiä, mutta kyllä varastaminen kirjastosta, niin kuin voidaan luokitella rikokseksi ihmisyyttä vastaan. Kyllä. Eli pidetään ne siellä hyllyssä vaan. Tiedätkö sä tämän hetkistä tilannetta? Onko se en itse asiassa tiedä, joo, mikä on meininki. No sit sun esikoisromaani Marras, joka ilmestyi tosiaan 6 vuotta sitten, niin sehän kertoo pohjoissuomalaisen bändin Euroopan kiertueesta. Ja kun ajattelee sun taustaa muusikkona, niin oliko tämä jollakin tavalla niin kuin itsestäänselvyys sun esikoisromaanin aiheeksi? Vaatiko se tavallaan niin kuin tulla kerrotuksi vai olisitko sä mun kirjoittaa ihan mistä tahansa muusta aiheesta? No se oli luontevaa siitä lähteä, että kyllä mä romaanin kirjoittamisesta ehkä ensimmäisen kerran on haaveillut jo ennen kuin olin parikymppinenkään. Mutta sitten noilla sentäisiin pitkillä reissuilla se ajatus syntyi, että siinä niin kuin se tavallaan kappalejako syntyi niin kuin itsestään kaupungin kerrallaan ja sitten siellä niissä piireissä, tai itse asiassa ajaudun kyllä kaikissa muissakin yhteydessä semmoisiin piireihin, missä on huumori on hyvin tulehtunutta ja sitten siihen kiertämiseen ja bänditouhuun liittyy paljon semmoista, mitä ei niin kuin moni tunne, eli siinä on vähän semmoista uutuus, viehätysarvoa ehkä monelle lukijalle ja tässä mielessä se oli niin kuin luonteva ja monestihan esikoisteokset on muutenkin, niin perustuu ainakin jollakin tavalla kirjoittajan omiin kokemuksiin, mikä on mun mielestä ihan hyväkin, että se parhaat kirjat syntyy mun mielestä sillä, että kirjoittaja todellakin tietää, mistä puhutaan. Eli voisi sanoa, että Marraksessa on tavallaan niin kuin aidot puitteet, että sillä on yhtymäkohtia todelliseen elettyyn elämään. Joo, on todellakin. Ne puitteet, ihan niin kuin kaupungit, ne keikkapaikat ja tämmöiset, niin ne on itse asiassa käyty ihan oikeita paikkoja siinä, mitä nyt oli kuvia ja muistoja, että minkälaisia ne on ne paikat. Se jotenkin asetti myös minut kirjoittajana sitten sinne sille tontille, missä siellä liikuttiin. Mutta sitten kyllähän se sillä halusin pitää niin kuin semmoisen vapauden siinä itse touhussa, että se ei ole mikään dokumentti sinänsä niin kuin Sentesedin kiertueesta mistään tietystä tai edes kaikista yhteensä, vaan siinä oli semmoinen niin kuin koko ajan se kortti käytössä, että silloin kun tuntuu, että nyt lähtee niin kuin liitämään, niin antaa mennä ja sillä tavalla siinä niin kuin itse viihtyi myös, että se pääsi niin kuin luomaan myös sitä niin kuin mielikuvitus fiktiivistä maailmaa siihen tosikokemusten rinnalle ja joskus olen sanonutkin, että sitä kirjasta, niin sitä on totta kaikkia, ei mikään. Että näin se on, että en lähde käräjille istumaan näistä mistään. Mitä muuten Marras tarkoittaa? Marras on vanhaa suomia ja tarkoittaa niin kuin kuoleman ennettä, haamua ja näin, että se tuli siitä ja sitten tuohan niin kuin se tarina on yhden kuukauden mittainen marraskuussa tapahtuva kiertue, niin se oli aika luonteva nimi ja sitten tämä niin kuin kuolema yhteys tuossa itse sanassa, niin
se sopii myös tuohon niin mielentilaan, missä siellä porukka painaa ympäri Eurooppaa. Joo, istuu kyllä oikein hyvin tarinan henkeen. Voisi melkein sanoa, että sä oot tuon Marraksen myötä tehnyt pohjoisesta masennuksesta vientituotteen. Mikä sut saa kirjoittamaan niin kuin tämmöisistä asioista? No ensinnäkin tuo vientituoteajatus, se on, se kuultiin myös silloin Sentesidin aikoina. Meillä on paljon käsiteltiin osa itsemurhaa sanotuksissa ja näin. Mutta mun mielestä se on aina ollut semmoinen niin kuin jopa naurettava ajatuksena, että sitä nyt tuotteistettaisiin sillä, että kyllä kaikki niin musiikissa kuin noissa kirjoissakin, niin ne täytyy syntyä se niin kuin sieltä taiteelliselta kannalta ja semmoisesta ämpäristä, missä on niin kuin sakkaa pohjalle kertynyt ja sitä lähdetään sitten purkamaan. Ja tokihan niitä, esimerkiksi niitä levyjä, niin niitähän on mennyt aika jumalaton määrä, että se kertoo mun mielestä siitä, että sen, niin kuin ne teemat sai vastakaikua jopa ihan ympäri maailmaa, mikä on sitten hieno juttu, ja monesti kuultiin myös ihmisiltä, että ne on pahoissa paikoissa niin löytänyt lohtua sieltä musiikista, että ei tässä nyt ihan yksi olla näiden ajatusten kanssa. Ja se on niin kuin semmoinen, mikä kiehtoo myös kirjoittamisen kannalta. Mä monesti on tämmöinen synkkyyteen taipuvainen ihan luontaisesti, ja sitten niitä kun lähtee tavalla tai toisella purkamaan, niin se olo helpottaa, ja niin kuin on nähty myös näiden kirjojen kanssa, että sieltä moni löytää sitten itsellekin sitä tavallaan, ehkä vertaistuki on väärä sana, mutta semmoista empatiaa ja ymmärrystä. Ymmärtääkö joku etelä-eurooppalainen sitä pohjoista ahdistusta? Ja mitä se on? Miten ne siihen niin kuin suhtautuu? No ei todellakaan ymmärrä. Tai sitten jos ne ymmärtää, niin ne ymmärtää sen toisella tavalla. Mun mielestä ihan päin helvettiin. Että, ehkä siinä mielessä, että mä oon myös tämmöinen koulutuksellinen yhteys oli sillä bändillä. Mutta kyllä ne sielläkin sitten, niin kun, jos puhutaan niin kun masennuksesta ja itsetuhoisuudesta, niin tämmöiset taas sitten niin kun herättää vastakaikua. Mutta tuo ahdistus, niin ehkä se on, olen miettinyt sitä tällä, että se omien kokemusten mukaan on levinnyt niin kun suurin piirtein samalle vyöhykkeelle kuin havumetsä maailmassa. Että silloin kun on havumetsää, niin silloin niin kun tietää näiden asioiden päälle. Joo. Sitten jos alkaa palamut kukkiin, niin käsitetäänkin jotakin aivan toisella tavalla. Sepä voi kyllä olla hyvinkin näin. Aika hyvä vertaus. No, sitten näissä sun kirjoissa on, kuten äsken viittasitkin, siellä on näiden synkkien ja traagisten tapahtumien lomassa. Siellä on myötätuntoa ja ystävyyttä ja rakkautta ja tosi paljon myös niinku koomisia ja karnevalistisia elementtejä. Ja okei, välillä tekee mieli oksentaa ja jotkut kohtaukset on semmoisia, että ne niinku syöpyy mieleen niin, että kysyy itseltään, että miksi minä tämän luin. Mutta mistä tämä hauskuus syntyy? Onko sulla siihen niinku joku tietty metodi? No, se on oikeastaan ihan testaamisen kautta syntynyt se tyyli, millä mä kirjoitan. Mä oon ajatellut sillä, että sitä niin kuin semmoista synkistelyä ja semmoista haikeaa pohjavirettä, niin ei sitä kukkaan jaksa niin kuin montaa sataa sivua lukia. Ja toisaalta sitten tätä porsastelua ja eritteillä mässäilyä ja niin kuin täysin tämmöistä häpeilemätöntä rivoa tavaraa, niin ei sitäkään jaksa niin kuin romaanin verran. No ehkä joku jaksaa, mutta itse en esimerkiksi jaksa. Eli sen täytyy niin kuin molemmille saada jotakin niin kuin semmoista tasapainoa siihen. Mutta sitten ne on niin ääripäissä monesti nuo teemat ja sitten ne tapahtumat, että se on kyllä välillä ollut todellista semmoista taiteilua. Nuorella kävelyä, että se niin kuin ei rikkoudu se tavallaan se
tasapaino ja se rytmi ja se illuusi, että tämä on niin kuin ok tehdä näin. Näiden lisäksi mä oon vielä sitten maustanut vähän muun muassa melkein proosa runollisilla tai melkein lyyrisillä osuuksilla sitten näitä pitkiä tekstejä, että sieltä se on niin kuin lähtenyt itselle se oikea niin kuin keitos syntymään. Sä oot kertonut eräässä haastattelussa, että sä haluat viedä sen tekstin kuilun reunalle ja lukijakinhan joutuu sinne kuilun reunalle sitten. Minäkin meinasin tippua rotkoon, kun kyllä. luin näitä kirjoja. Siinä on se, on semmoinen taipumus myös, että haluan niin kuin mennä sen tekstin kanssa tavallaan kuin miinakentälle ja sitten huiskutella sieltä niin kuin lukijoille, että enkö olekin aika lähellä nyt, että posahtaa koko ukko. Ja varmasti onkin aika lähellä välillä ja kenties jonkun mielestäni on posahtanut jo monta kertaa niin kuin aivan överiksi, mutta se on yksi myös niistä, millä niin kuin saa itseänsä viihdytettyä. Se kirjoittaminen on niin yksinäistä ja tuommoisessa romaanissa niin se on niin valtava se vuori, mikä on kiivettävä. Mullakin se niin kuin ottaa tässä päivätöiden lomassani vuosia ja semmoisen saa niin kuin aikaa. Niin kaikkia tämmöisiä niin kuin lisämausteita on hyvä olla sekä kirjoittajalle että myös sitten toivottavasti lukijalle toimiin. Miten muuten sä kirjoitat päivätöiden päälle? On varmaan, kun sitä raahautuu puolikuolleena töistä kotiin, niin tuntuu aika raskalta ajatukselta, että rupeaisi kirjoittamaan, koska sekin vaatii niin kuin keskittymistä ja energiaa. Minkälainen metodi sulla on tässä kirjoittamisessa? Joo, se ylipäätään niin se on melkein mahdoton kuin töiden jälkeen. Voi sitä kirjoittaa, mutta sen saa laittaa sitten suoraan roskiin. Viimeistään seuraavana aamuna, että se on sillä tavalla niin kuin tankit on tyhjät. Ja muutenkin niin kuin kirjoitan aika hittaasti, mutta siis pyrin siihen, että se on mahdollisimman valmista sitten, ettei siihen niin kuin juuri tarvitse sorkkia jälkeenpäin. Ja tämä on johtanut siihen, että mä kirjoitan etupäässä viikonloppuisin ja sitten kaiken maailman arkipyhinä ja kesälomilla ja joululomilla ja näin. Mutta esimerkiksi tämän viimeisimmän lokaan kanssa, niin sitten siinä tuli vastaan semmoinen, katsottiin alkusyksystä tuon Like-kustantamon kanssa niin kuin aikataulua ja päädyttiin siihen, että tämä pitäisi nyt olla niin kuin itsenäisyyspäivän tienoilla joulukuussa ensimmäinen versio valmis ja silloin se tarkoitti sitä, kirjasta puuttuu ehkä kolmasosa, niin tarkoitti sitä, että myös arkisi oli niin kuin käytännössä pakkokin kirjoittaa. Ja se kyllä valmistui siihen deadlinein mennessä, mutta sen jälkeen oli monta kuukautta niin ihan hajalla. Että se, niin kuin, se on myös hyvä merkki, että se niin kuin vie kaikki mehut. Mm. Silloin ei tarvitse miettiä, että onko tehnyt jotakin puolivillaisesti. Mutta se, niin kuin, se ihanne tapauksessa niin viikon loppuihin se keskittyy ja sitten mun tapauksessa niin silloinhan voi maustaa pienellä simalla myös sitä kirjoittamista, mutta muistetaan Jaana kohtuus, muistetaan kohtuus. Siellä olisi meille kysymys. Joo, nimimerkki Elämän varmuus kysyy, jäikö opinnäytteen tekemisen jälkeen tutkimus nälkä päälle, onko luvassa jatkotutkimus? Ei ainakaan tällä erää, että kyllä se varmaan on niin kuin se maailma siinä. Toki sen verran on, että aihe siitä, sitä olisi helppo jatkaa ja laajentaa niin kuin kuoli-ilmoituksista myös ihan arkipuhekieleen sitä, että millä tavalla niin kuin elämää ja kuolemaa metaforin ja vertauksen ilmaistaan, mutta ehkä sen jatkaa sitten joku toinen. Ja toinen yleisökysymys, joten Miinakin. Claymore, liukka vai liukumi? Jaa. No, ne ei ole vielä tietääkseni posahtanut, niin se ei ole selvinnyt, mutta kyllä se niin kuin rummaa jälkiä tulee joka tapauksessa. No, jos mennään sitten tuohon uudempaan romaaniin, tuohon Lokaan.
Siinä on päähenkilönä kolme pohjoissuomalaista keski-ikäistä miestä. Seppo, joka matkaa Siperiassa, ja sitten on eräreissulla Lapissa miesystävänsä kanssa oleva Kari, ja sitten on kasvokirurgi Jorma. Mistä sä synnytit nämä tyypit? No tuossa oli se, mä ajattelin, että sen kirjan teema on niin kuin häpeä ja kaikki ne kivireet, mitä itse kukin haalaa mukanansa läpi elämän. Heti melko aikaisessa vaiheessa niin päädyin siihen, että näitä päähenkilöitä tarvitaan niin kuin useampi. Ja näillä perinteisillä suomalaisilla miesten nimillä niin en lähtenyt kikkailemaan eikä koristelemaan liikoja, vaan mentiin näillä. Ja sitten kaikki on se häpeänsä kanssa niin kuin eri tilanteessa ja ehkä reagoi siihen eri tavalla. Ja näin. Että siitä ne lähti syntymään. Ja sitten nämä, että minkälaisia kukin näistä ukoista on, niin se oli sitten tietenkin pitempi prosessi kehitellä. Nämä tyypithän muuttuu siinä tarinan edetessä. Mä ensin niin kuin ajattelin, että onpa aika vastenmielisiä. Tosin Jormaan rakastuin heti. Hän oli jotenkin niin kuin veti tykönsä, mutta mä luen pikkupätkän tämän Jorman ajatuksista. Mulla on tässä ammatissa joka päivä päässyt semmoisille lääkevarastoille, että sata varmasti saisin itseltäni nirrin pois. Joka päivä mun on tehtävä uusi päätös, että katsotaan nyt huomiseen vielä. Mulla on mökillä ase. Autotallissa on köyttä ja tallin katossa on sopiva parru. Mulla on laatikollinen kirurginveittiä ja tietämys tasan tarkkaan, mihin suuntaan niillä pitää viiltää. Mutta sun on tässä Jorman tapauksessa ollut pakko jotenkin perehtyä kirurgin työhön, että sä osaat kuvailla niitä Jorman tekemisiä. Oliko sulla joku lähde tässä käytettävänä? Joo, toki. Mun hyvä kaveri on lääkäri. Ja siinä sitten, kun tämä alkoi kehittyä tämä idea, niin ihan niin kuin monien tuntien haastattelut oli tietenkin, että mä ymmärrän alkujaankin niin kuin mistään mitään siitä maailmasta. Ja kyllä ne lähti sieltä aukeilemaan. Ja Jormahan ei itse asiassa ole kasvokirurgi, vaan pään ja kaulan alueen kirurgi. Niin, anteeksi, joo. Tässä ei niin kuin puhuta kauneusleikkauksesta, vaan ehkä rumuusleikkauksilla. Itseään ampuneista yritetään jollakin tilikkutäkillä vielä saada niin kuin naama tehtyä ja näin poispäin. Mutta toki se vei todella paljon aikaa, että pääsin kärryille, että mitä niin kuin tämän tyyppisille potilaille tapahtuu, missä järjestyksessä, miksi, millä välineillä, ja minkälaista niin kuin hoitohenkilökuntaa siihen osallistuu, miten se hoito lähtee käyntiin, miten sitä jatketaan. Ja itse asiassa yhden päivän olin tuolla OUSissa, eli Oulun yliopistollisessa sairaalassa, niin ihan valakotakki päällä niin kuin tarkkailemassa sitä touhua sieltä sivusta. Tämä samainen kaveri mulle sen visiitin järjesti. Ja sieltä pikkuhiljaa rupesi tarttumaan, että miten sitä voisi niin kuin kirjoittaa tuohon tarinaan ja näin. Mutta haastetta siinä toki oli. Että se kirjoittaminen on muutenkin semmoinen laji, että jos et ihan läpikotaisin tiedä, mistä puhut, niin se ennen pitkää niin kosahtaa päin näköä. Ja siellä olisi jälleen yleisöllä kysyttävää. Nimimerkki Andromeda kysyy, mistä herra sai idean marrasteoksen ja kuinka kauan sen tekeminen kesti? Joo, tuosta olikin puhetta, että siellä Sentesin kiertueella se idea syntyi. Tämä oli hyvin pitkä prosessi, että se eka idea oli ehkä joskus 2000-luvun alussa jollakin reissulla. Istui yksi siellä bussissa, kaikki muut ja nukkumassa, ja
sitten mietin, että tässähän voisi olla jotakin. Sitten kun bändi lyötiin hyvin niin kuin isoin hautajaismenoin monttuun siinä 2005, niin sen jälkeen mulla ei ollut semmoista paloa niin kuin niihin aiheisiin palata kirjoittamisenkaan kautta pitkään aikaan. Ja sitten se taas rupesi vaivaamaan, että jostakin mä niin kuin kirjoitan kuitenkin ja tässä olisi niin kuin aineksia. Ja siitä meni sen, no paha sanoa noita vuosia, kun mä sen pikkusen niin kuin sumua, että milloin tapahtui mitäkin, mutta joka tapauksessa monta vuotta. Ei mä synny ihan hetkessä. Mä tulin jatkokysymys. Entronauts kysyy, että koskaan pelkää oman mielenterveytesi puolesta, kun käsittelet taiteessasi noin synkkiä aiheita, menet niihin syvälle? No kieltämättä joskus, mutta sitten mä pelkään myös sitä, että jos mä en käsittele tavalla tai toisella niitä aiheita, niin silloin se ainakin niin kuin on luvassa. Että kyllä se kokonaisuutena on semmoinen jollakin tavalla puhistava ja katarttinen prosessi, vaikka se mehut vie ja voin tässä niin kuin juhlallisesti tunnustaa, että olen muun muassa tuon viimeisimmän kanssa niin itkenyt kirjoittaessa, mikä on silloin aika outo kokemus, mutta myös ehkä merkki sitten, nyt ollaan jonkun äärellä, jolla on jotakin merkitystä. Sillä on tosiaan tuolla Lokaromaanissa sitten tämän kirurgi Jorman lisäksi. Siellä on Seppo, joka seikkailee Siperiassa. Onko Venäjä sulle, onko sulla joku kytkös sinne, tai onko se sulle niin kuin jotenkin tuttu? Joo, sehän on tullut nimenomaan, tai etenkin tämän Kurskin kautta. Meillä on laulukieli on venäjä. Ja se johtaa siihen, että meidän keikat on yleensä niin entisen Varsovan liiton alueella, eli Suomen lisäksi toki. Mutta sitten näillä Kurskin reissuilla meillä on tehty useampi semmoinen kiertue ihan tuonne Siperiaan asti. Ja siellä on 11-12 keikkaa ja sitten ne siirtymät voi olla vuorokausi junassa ja tällainen niin erittäin raskasta matkailua hyvässä porukassa. Niin sieltä on jonkunlainen käsitys siitä Venäjästä, vaikka se on niin valtava, niin toki muodostunut. Ja se on sitten noissa kirjoissa, niin mä muutenkin tykkään käyttää oikeita paikkoja, että sijoittaa tarinoita semmoisiin, missä mä oon itse käynyt, tai vähintään mä oon niin hyvin perinpohjaisesti tutustunut, että minkälaista siellä on. Ja Venäjästä ehkä, jos on kiinnostunut Venäjästä, niin kannattaa todellakin niin lähteä Pietarista ja Moskovasta niin johonkin kauemmas. Siellä se ehkä avautuu se todellinen syvä Venäjä ja se jollakin tavalla edelleen, niin se jopa Neuvostoliiton haamu on jossakin mielessä olemassa siellä, mikä on myös mielenkiintoinen. Ja tuossa tuon Kurskin kanssa, joka on siis tämmöistä äärimmäisen raskasta ja haikeaa telaketjun metallia niin, ja venäjäksi, niin se on niin kuin avannut meille semmoisia ikkunoita katella sinne vähän syvemmälle Venäjään. Ja se suhde on niin, se on nykyään lämmin. Mielestäni venäläiset niin kuin kansana on hyvin vieraanvaraisia ja ystävällisiä ja hyvää porukkaa. Johtoportaista voi olla tietenkin jotakin toistakin mieltä. Sen kyllä huomaa tuota Lokaa lukiessakin, että ne paikat on niin kuin sulle oikeasti tuttuja, että niillä on mitään keksittyjä. Ja Valko-Venäjälle on Kurski saanut vissiin jonkinlaisen porttikiellon. Joo, se ei tosiaan ole enää voimassa. Että se silloin oli ensimmäinen kerta, kun oli puukattu keikka tuonne Minskiin, niin tuli sieltä Valko-Venäjän, en nyt muista mikä ministeriö se oli, mutta semmoinen kielto, että ette ole tervetulleita ainakaan vähän aikaan. Ja se luultavasti johtuu sitten meidän näistä, tai me on mietitty, että meillä on semmoinen biisi kuin Alle ja Stalina, jossa on sitten aika semmoista räiskyvää kuvamateriaalia siinä musiikkivideolla. Mä uskon, että siellä on niin kuin kovat kaulassa siellä ministeriössä katseltu, että ei pojat, nyt ei pojat.
Ei tällä pohjalla, mutta sitten tämä kesti noin pari vuotta ja sitten seuraavan kerran, kun sinne yritettiin ja keikka oli buukattu, niin se oli niin kuin kaikki oli ok ja sitten se keikka oli tässä parhaimpia koko bändin historiassa, että se oli niin kuin todella jees. Ja siellä on jälleen yleisöllä kysyttävää. Juho Koivuharju kysyy, että oletko käynyt mitään kirjoittamisen kursseja? Jos, niin millä tavalla ne ovat auttaneet? Joo, kyllä olen käynyt ja mulla oli tuossa yliopiston opintojen yleissä, niin se oli silloin nimellä kirjoittajakoulutus. Ja se oli tuolla Jyväskylän avoimen yliopiston puolella ja se suoritettiin. Me ajeltiin täältä toisen paikallisen kirjailijan eli Kari Kovalaisen kanssa, joka on kova eräkirjailija, niin hänen kanssaan sinne aina viikonloppuisin sitten opiskelemaan ja oli ihan varmasti oli hyötyä siitä. Toki siellä oli niin kuin monenlaista kirjoittamista, oli ihan niin kuin esseitä ja runoutta ja näin poispäin. Ja itseään niin kuin sattuneesta syystä tietenkin kiinnosti vaan tuo pitkä proosa, mutta kyllä sieltä niin kuin sai paljon irti. Ja nykyään taitaa olla luovan kirjoittamisen sikolla se sama pintokokonaisuus Jyväskylässä. Ja Kari Kovalaisellahan on kaima tässä Luka-romaanissa. Kyllä vain. Kari, joka hänkin harrastaa erämaavaellusta. Ja niistäkin osioista, missä kerrottiin tästä Karista, niin mulla tuli semmoinen olo, että luonto on sulle jollakin tavalla tärkeä juttu ja läheinen. Joo, todellakin. Ja etupäässä niin kuin se yleiseräjormailun lisäksi niin kalastus on niin kuin se, mikä on lähellä sydäntä. Ja meillä on semmoinen puolenkymmenen ukon eräporukka, jolla on sitten tehty vähän pitempiäkin reissuja tuonne pohjoiseen aina. Pyritty niin kuin vuosittain käymään ja siellä on käyty muun muassa Ruotsin Lapissa ja sitten Käsivarressa on käyty, mitä on todellakin hyödynnetty myös sitten tässä romaanissa ja sitten on käyty tuolla Norjan puolella. Ja itse asiassa nytkin oltaisiin menossa sitten tuossa kesän päätteeksi nyt Norjaan, mutta saa nyt nähdä, onko siellä rajat auki. Ja mikä on sinänsä paradoksi, että jos me lähdetään sinne Korpeen niin seuraavaan ihmiseen meidän porukasta, niin on vähintään 10 kilometriä monesti, että siellä niin kuin tuskin tämä tartuntavaara on ihan välitön, mutta toivottavasti päästään. Jos ei päästä, niin sitten varmaan tuossa Suomenlapin jossakin osassa pyöritään. No minkälaista palautetta olet saanut sekä Marraksesta että Lokarumista? No on kyllä ollut niin kuin erittäinkin ja itselle yllättävänkin niin kuin syvällistä ja niin kuin ylipäätään positiivista palautetta. Toki joillekin menee se sikailuosasto yli ja näin. Tuo synkistelykin menee joillekin ohi tai yli, mutta ehkä mä en sitten vaan kuule heistä sen tarkemmin. Että se palaute on ollut kyllä niin kuin kiittävää ja se kannustaa kyllä jatkamaan, että niin kuin tullut hyviä kritiikkejä ja sitten nykyään kun on tuossa Facebookissakin on vähän pitkään oli niin kuin tämmöinen antisome-mies, mutta sitten katsoin tuossa, taisi olla noin vuosi sitten, että no ehkä näille kirjoille niin kuin olisi hyvä joku kanava olla, niin sieltä on niin kuin mielessä, että se tuli laitettua pystyyn, että on tullut paljon palautetta ja se on niin kuin tärkeä ikkuna niin kuin kirjoittajalle, että kuulee, että mitä ihmiset, miten ne on kokenut ne tekstit. Onko sulla minkälaista käsitystä, että minkälaisia ihmisiä ne sun kirjojen lukijat on? Mä voisin kyllä ajatella, että niin kuin aika monenlaiset ihmiset lukee sun kirjoja. Joo, mulla oli itsellä oli tuon Marraksen aikaa, oli semmoinen harhaluulo, että tämä on niin kuin sen verran rankkaa tavaraa, että tämä on niin kuin ehkä no, musiikkiväelle menneen, mutta sitten ja ehkä niin kuin rankemman mustan huumorin ystäville, mutta sitten mä ajattelin, että kyllä se varmaan niin kuin siihen jää, mutta se osoittautui aika äkkiäkin vääräksi, että
ihan välittömästi rupesi tulemaan palautetta sitten ihan niin kuin teini-iästä eläkeläiseen ja hyvin erilaisista taustoista ihmisiltä. Ja siinä itse asiassa tuli siemen myös tähän niin kuin seuraavaan romaaniin, kun mä hoksasin, että ei tämä ole niin kuin minkään tietyn porukan juttu nämä niin kuin, ylenpalttisen synkät aiheet tai näin roisi huumori esimerkiksi. Että se oli niin kuin semmoinen silmiä avaava kokemus mulle myös. Ja jälleen olisi kysymys. Henna Lintunen kysyy, mistä saat inspiraation ja innon kirjoittaa? Joo, se onkin hyvä kysymys. Mulla se ehkä lähtee sieltä, että on niin kuin saatava ulos jotakin, mitä ei voi pitää sisällä kovin kauaa. Ja sitten sille nyt löytyy sitten erilaisia tapoja sitä saada ulos. Mun tapauksena on musiikki ja kirjallisuus ja sieltä se lähtee. Ja sitten tämän niin kuin toistojen ja harjoittelun, pitkällisen harjoittelun jälkeen, niin se alan tuntettava on niin kuin siinä aika taitavakin jo. Ja se niin kuin onnistuu se purkautuminen ja se onnistuu sillä tavalla, että siitä saa muutkin irti. Ja sitten kun niitä kokemuksia sitä kautta saanut, niin haluaa tietenkin myös jatkaa sitä. Terveisiä Hennalle. No, tuossa kun suunnittelin tätä haastattelua, niin pyysin sua ottamaan mukaan muutamia kirjoja, jotka on ollut sulle itselle merkityksellisiä ja tärkeitä. Ole hyvä, voisit niitä esitellä nyt. Joo. Vähän. Aloitellaan tästä. Charles Bukowski on ihan väistämätön. Jos multa kysytään, että kuka on niinku vaikuttanut tekemisiin tässä mielessä, niin ja etenkin siinä kriittisessä vaiheessa, eli silloin nuorena miesnä, niin löysin Bukowski ja en ehkä aloittanut tästä siinä sivussa romaanista, joka kertoo hänen alter egonsa lapsuusajosta, mutta sytyin kyllä heti siihen niin kuin rujoon ja karskiin tyyliin. Ja sitten näissä Bukowskin kirjoissa on myös se semmoinen yksinäisyyden ja ulkopuolisuuden vahva tunnelma läsnä koko ajan. Ja jos on tuntematon kirjailija, niin hyvä aloittaa esimerkiksi tästä. Kirjoittaa loistavasti. Kyllä, olen samaa mieltä. Siinähän on joku jännä tunnelma, kun se, onko se Henri Sinanski, joo, se Bukowskin päähenkilö, kun hän istuu niin kuin krapuloissaan ja paskasissa kalsareissa ja vaikka mitä siinä on sängyn laidalla, niin siinä on joku zen, joku jännä juttu. Mä tykkään kans kyllä Bukowskista tosi paljon. Joo, suosittelen kyllä kaikille. Sitten kotimaista Veikko Huovinen, Sotkamon suuri mies. Etupäässä Huoviselta, niin mulle toimii parhaiten ne lyhyet, novellimaiset tekstit, mutta sitten on myös näitä niin kuin pidemmän proosan täysosumia, josta tämä Veitikka etenkin oli mulle semmoinen, jonka kanssa nauroi ihan veet silmiin, että siellä laittaa Hitleriin vähän niin kuin tämmöisellä muka-dokumentaarisella otteella niin järjestykseen ja tällä huovismaisella huumorilla ryyditettynä. Ja mä itsekään, vaikka on varmaan kaikki Huovisilta lukenut, mä en oikein osaa sanoa, että mikä se on siinä huumorissa, että se on niin omaleimainen ja niin kuin vaikuttava. Ja tästä ihan tämmöisenä pienenä näpynä, niin yhdessä näistä Huovisen novelleista siellä oli bändejä ja niille erityisiä nimiä. Siellä oli tämmöinen kuin Märäntynyt hauki, oli yksi niistä. Ja sitten tässä ajattelin kertoa, että mä oon soittanut rumpuja tämmöisessä orkesterissa kuin T. Mäkelä ja Märäntynyt hauki. Ja tehtiin sitten paitoja myös tälle bändille ja lähetettiin Huoviselle myös sitten bändin paita, ja Veikkohan sieltä vielä vastaskin postikortilla. Nyt en muista lonkalta, että mitä siinä kortissa oli, mutta tämä oli
hieno hetki. On varmasti ollut joo. Sitten. Sitten on ehkä vähän tyyliltään sukua tuolle Pukowskille, niin Ed Banker, joka on, tämä on ihan niin kuin käytännössä kriminaaliosastoa nämä hänen kirjansa, mutta hyvin elämänmakuisia ja todellakin välittyy se, että mies lusi elämästään niin noin puolet näissä Amerikan kovimmissa vankiloissa ja se kyllä näkyy näistä romaaneja on muun muassa tuo Julmin peto, mikä on tuossa Jaanalla ja sitten on semmoinen kuin Verikoirat ja Elukkatehdas on muun muassa, mutta jos tämmöinen niin kuin kriminaali maailma kiinnostaa erittäin hyvin kerrottuna, niin suosittelen tätä ja voi aloittaa vasta tästä, vaikka tästä Bunkerin omaa elämänkerrosta Konna Koulu. Hän ilmeisesti pääsi sitten kirjoittamisen myötä niin kaidalle tielle elämässä. Joo, kyllä vaan. Että se, sitten hän, ensinnäkin se yritti muistaakseni niin lukemattomia kertoja päästä jollekin kustantajalle läpi. Ja se aina epäonnistui, mutta se ei koskaan luovuttanut. Siinä mielessä myös yksi omista sankareista ja sitten lopulta pääsi ja sitten se pyöri loppuja tuolla Hollywoodissa, että siellä oli myös näitä elokuvamaailman kytkyjä ja miljoonia myytyjä kirjoja. Sitten sulla on vielä kotimaista kirjallisuutta. Joo, vielä otin Henrik Tikkasta. Ja tässä pokkarissa on nyt tämä niin sanottu katuosoite trilogia kaikkinensa. Tämä on niin sanottua, olikohan se nyt tunnustuksellista romaanikirjallisuutta. Tämä Henrik on tämmöisen suomenruottalaisen taiteilijasuvun jäsen ja ne tunnustukset liittyy siihen, mutta silloin lukiessani en edes tietänyt näitä taustoja eikä tarvinnutkaan, että loistava tyyli ja nämä romaanit on semmoisia 150 sivuisia ylipäätään, että nopea lukija ja hieno mies. Vähän meillä on kurkkua kuivaa, mutta Tikkaselta vielä sitten, hänellä on myös näitä aforismeja paljon. Tämmöinen teos kuin Henrikit löytyy. Täällä on ihan, se oli Hesarissa piirtäjänä ja sitten aina oli joku aforistinen lause siinä kylässä, niin täällä on loistavaa tavaraa. Että tämä on myös niin kuin nopean perehtymisen opus. Henrik Tikkanen. Ja vielä olisi kysyttävää yleisöllä. Kolmen kysymyksen klusteri. Käyttäjä Volta440X kysyy, löytyykö kirjojasi äänikirja? Kyllä löytyy, joo, molemmat löytyy. Mika Pellervo kysyy, joko pöytälaatikossa on aineksia seuraavaan romaaniin? Kieltämättä on vähän, mutta se on vielä semmoisella niin kuin kehittelyasteella, että sitä on. Itse tykkään tehdä sillä, että mä tiedän aika lailla, en välttämättä tiedä loppuratkaisua, mutta tiedän aika lailla, että mitä siellä tapahtuu sen koko aikajanan osalta. Ja se kehittely on nyt menossa, mutta se on vielä pitkässä kuusessa. Jatkoa on kyllä tulossa. Viimeinen kysymys. Käyttäjä Endronauts kysyy, luetko muita kotimaisia aikalaiskirjailijoiden teoksia? No aika valikoivasti. Mulla on vähän semmoinen pakkomielle myös, että silloin kun mä kirjoitan itse, niin mä päinvastoin kuin kaikki muut ohjeistaa, niin luen aika vähän. Se on kotoisin ehkä tuolta musiikin puolelta, että silloin kun mä teen biisejä, niin mä myös hyvin vähän niin kuuntelen muita bändejä, että sieltä ei niin kuin alitajuisestikaan hirveästi valus. Mutta toki luen jonkun verran ja sitten tykkään muun muassa elämäkertoja lukia aika jatkuvasti. Vielä nopea kysymys. Kumpi tuntuu omimmalta ilmaisumuodolta, kirjoittaminen vai musiikki? No kyllä ne molemmat on omia. Että niitä on hyvin hankala sillä verrata, että vaikka ehkä siellä sen saman kaivon äärellä ollaan, josta ämpärillä nostellaan, mutta no niin, erilaisia. Toista tehdään niin kuin suuressa yksinäisyydessä, toista sitten taas porukalla. Ja sitten se myös se, niin kuin se esittäminen kautta julkaisuhomma on hyvin erilaista, että
kummastakaan en kyllä luovu ennen kuin henki rievusta. No, onko tällä hetkellä sulla yöpöydällä joku kirja? Joo, tällä hetkellä on tuo Stephen Kingin semmoinen teos kuin Kirjoittamisesta. Tämä on ihan niin kuin, tavallaan yritän sillä sorkkia itselle myös semmoista niin kuin kirjoittamismoodia takaisin päälle. Se toimi silloin edellisellä kerralla, että mä niin kuin syttyi, että kyllä tämä tästä lähtee. Hmm. Kingihän tunnetaan hyvin, hyvin erilaisista kirjallisuudesta kuin näistä niin kuin kirjoittamisoppaista, eikä sekään varsinainen opas ole, mutta se on niin hienoa ja selkeä se sen teksti, että se niin kuin sytyttää myös sitä omaa liekkiä niin kuin siinä prosessissa. Ja jos joku siellä haaveilee kirjoittamisesta, niin suosittelen siis Stephen Kingin Kirjoittamisesta teos. Ja toinen voisi olla vaikka tuon Erno Paasilinnan Yksinäisyys ja uhma, jossa on myös tämmöisiä niin kuin mulle sytyttäviä elementtejä. Erno Paasilinna on kyllä kova sana. Minä suosittelen. Kovimpia nimiä suomalaisessa kulttuurihistoriassa jopa. Ehdottomasti. Kiitos oikein paljon tästä haastattelusta. Jäämme odottamaan sitä sun seuraavaa kirjaa. Eiköhän se siltä ennemmin tai myöhemmin tule. Ja kiitän myöskin yleisöä. Vielä olisin Jaana muutama kysymys. No niin, antaapa tulla. Eipä lopeteta. Kirjat vai elokuvat? Kysyy Damned. Sekä että, mutta enemmän kyllä elokuvat. Tämä on vaan aika friikki siinä. Mulla on varmaan 400-500 DVD:tä kautta Blu-rayta, vaan mitähän ne nyt onkaan niin hyllyssä. Ja sieltä niitä voi katsoa myös sitten sen niin kuin tarinan kertomisen kannalta, mikä ei tietenkään kovin järkevä tapa ole katsoa elokuvia, mutta sitten vaikka toisella kierroksella. Niin jos täytyisi valita, että vuodeksi toinen, niin ottaisi elokuvat kyllä. Käyttäjä Marras kysyy, elokuva 8 surmanluotia, yli, ali vai osuma? Sehän on ihan täysosuma. Kaikki ne työnteon kuvauksineen ja ehkä se 5 tuntia vai mitä se onkaan, 5-6 tuntia, niin se on ehkä Niskaselta pientä alle viivausta, mutta siellä on aivan legendaarisia kohtauksia niin lukemattomia ja olen myös katsonut, näitä on ollut tuolla kiertoilla myös mukana, että hyvin tuttua tavaraa. Itse asiassa jollakin levyllä on samplekin kyseistä elokuvasta. Antero kysyy, että millä mallilla on Kurskiin tuleva pitkä soitto? Joo, se on itse asiassa alkaa olla ihan hyvällä mallilla. Meillä on semmoinen tavoitemäärä on niin kuin 10 rallia ja nyt taitaa vähintään 9 jo olla kasassa. Että tässä on nyt seuraavaksi sitten meidän vokalisti ja ainoa venäjää puhuva mies, eli Erkki Seppänen, rupeaa vääntämään tekstit niihin ja sitten toivottavasti päästään mahdollisimman pian studioon, että se on hyvällä mallilla ja tulossa on. Otetaan Pappu-Aaton viimeinen läjäys tähän. Pia Välitalo kysyy, että minkälaisia luovan ilmaisun eroja koet musiikkikappaleiden sanoitusten ja romaanien kirjoittamisen välillä? Syntyykö jompikumpi niin sanotusti helpo? Joo, hyvä kysymys. Kyllä mä sanoisin, että niin sanottaminen on siinä mielessä helpompaa, että silloin parhaimmillaan niin mulla on tullut semmoinen olo, että mun ei tarvitse poimia ilmasta ne sanat, jotka on jo siellä, niin sisäänkirjoitettuna siihen melodiaan, mikä on aika semmoinen outo kokemus, mutta se on parhaimmillaan menen niin. Ja sitten taas tuo romaanin kirjoittaminen, niin se on, vertaan taas siihen niin kuin vuorikiipeilyyn sitä, että se on niin älytön yksinäinen urakka, että se on eri laji ja todella paljon vaikeampi loppujen lopuksi. No nyt jos kiittelisin sitten, oli mahtavaa, että pääsit tänne meidän vieraaksi. Tervetuloa toistekin. Ja ensi viikolla on Kirjastolivessä ohjelmassa uutuuskirjavinkkausta ja esimerkiksi keskiviikkona on verkkolukupiirissä kirjana Kaukoröyhkän Marjatan poika.
Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin toivotan kaikille oikein hyvää vappua. Muistakaa turvaetäisyys ja pysykää kotona. Kiitos. Kiitos Jaana ja kirjaston väki ja te siellä. Ei muuta kuin hyvät vaput.